Herätys 4.30. Aamupala. Säätietojen tarkistus. Kamat päälle. Tavaroiden pakkaus ja sitten menoksi. Luistelen eniten ystäväni Hannun kanssa. Olemme luistelleet yhdessä 387 retkipäivää. Viime kaudella luistelimme Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa. Luistelimme merellä, saaristossa, vuonoilla, vuorien välissä, pienillä ja suurilla järvillä. Ja niin monta kertaa lähtö onnistui myös kotirannasta. Haluan luistella hienoissa paikoissa, hurmaantua kauniista maisemista ja pitää hauskaa kaverien kanssa. Yksin ei pitkä matka onnistu. Retkiluistelu ei ole vain luistelua upeilla peilijäillä. Se on hauskaa myös vaihtelevissa keleissä ja erilaisilla jääpinnoilla. Hyvien ystävien kanssa retkiluistelu on superhauskaa olosuhteissa kuin olosuhteissa. Olen iloinen, että mulla on ollut monia vuosia aivan parhaita luistelukavereita. Heihin voi luottaa ja he osaavat iloita jäästä ja luistelusta niin paljon. Could you say one more time? Let the days gone by, to which we are bound, fall gently to the ground. Memories we try to leave behind. Retkiluistelu on itselleni tunnelaji. Saan siitä niin paljon iloa ja innostusta. Välillä se kaikki tuntuu niin hienolta, että sydämeni tuntuu halkeavan. Veden ja jään eri olomuodot, upeissa harmaan sävyssä hohtava luonto, kylmyys, rakastan sitä. Luistellessa pääsen uusiin upeisiin paikkoihin ja maisemiin. Voin itse suunnitella ja päättää reitit. Vapauden tunne antaa siivet.